Seagalsin ja Vilppaan ottelussa nähtiin myös toinen harvinainen tapahtuma, kun erotuomareina toimivat isä ja poika. Miltos ja Niko Ioannideksen perheessä koripallo näyttelee isoa roolia ja kaksikko käy tarkasti läpi kaikki tuomitsemansa ottelut. Miltos ja Niko Ionnidekselle perjantai-ilta Töölön kisahallissa oli tällä kertaa enemmän kuin vain yksi Korisliigan runkosarjan ottelu. Elämässä on vähän näitä hienoja hetkiä ja tämä tuli olemaan mulle yksi näistä. Haave muuttui enemmän semmoiseksi jopa tavoitteeksi jossain kohtaa ja nyt se sitten konkretisoitu, niin siisti juttu. Jyväskylässä opiskeleva 24-vuotias Niko on vasta tuomariuransa alkumetreillä. Hänelle illan peli on Korisliigassa 17, kun taas 90-luvun lopulla Kreikasta Suomeen muuttanut isä Miltos kuuluu tuomareiden kokeneeseen kaartiin. Hänellä on käynnissä jo uran 21. ja samalla viimeinen kausi. Tuomittuja otteluita on plakkarissa 5. eniten Korisliigassa, lähes 800. Hyvä game flow, no harm, no goal. Puolustava jouke sai pallo. Kaksikko analysoi tarkasti omaa tekemistään kentällä. Ottelupäivinä kaksikko saattaa soittaa toisilleen yli 10 kertaa. Lopulta pelin tapahtumat käydään läpi vielä puhelimessa yön pikkutunneilla, kun pelireissusta on kotiuduttu. Me aika paljon niin kuin toisiamme, mitä mä nyt sanoisin, täydennetään siinä, että jompikumpi meistä on joku pointti ja sitten toinen kertoo siihen oman pointin päälle ja sitten muodostetaan sitten jonkunnäköinen kokonaisuus. Molemmat kertovat nauttivansa kovatasoisesta ja kiihkeästä kamppailusta ja kreikkalaisten juurien ansiosta he ymmärtävät myös tuomareille huutelua. Se on kiva, lopuksi on kiva oikeasti, jos on tasainen peli ja katsojat osallistuu ja niin edelleen. Se on vain hyvä laji. On parempi näin kuin tiedätkö mitään ei tapahdu. Tänään myynnissä muutama erikoiskappale.